Hei! Parturi Kati on pitkän linjan parturikampaamo. Tarjoamme monipuolisia hiuspalveluja kaikenikäisille asiakkaille. Sijaitsemme Etelä-Haagassa. Meille on helppo tulla niin julkisilla kuin omalla autollakin. Tarjoamme laadukkaita parturi- ja kampaamopalveluja, joihin kuuluvat muun muassa hiusten leikkaukset, värjäykset, kampaukset sekä partapalvelut. Käytämme työssämme vain parhaita hiustuotteita, jotka takaavat hiuksille kestävän ja kauniin lopputuloksen. Olipa kyseessä sitten klassinen leikkaus tai moderni tyyli, meiltä löydät aina sopivan ratkaisun. Tärkeintä meille on asiakastyytyväisyys. Kuuntelemme toiveitasi tarkasti ja toteutamme työmme huolellisesti ja ammattitaidolla. Haluamme, että jokainen käyntisi on miellyttävä kokemus ja että lähdet luotamme tyytyväisenä. Tervetuloa Parturi Katiin. Hiuksesi ansaitsevat parasta.